86. 86. Pitati, prošlost 2. Kysymyksiä, menneisyysmuoto 2. Koju si kravatu nosio? Mitä solmiota sinä olet pitänyt ylläsi? Koji si auto kupio? Minkä auton sinä olet ostanut? Na koje si se novine pretplatio? Minkä lehden sinä olet tilannut? Koga ste vidjeli? Kenet te olette nähneet? Koga ste sreli? Kenet te olette tavanneet? Koga ste prepoznali? Kenet te olette tunnistaneet? Kada ste se ustali? Milloin te olette nousseet ylös? Kada ste započeli? Milloin te olette aloittaneet? Kada ste prestali? Milloin te olette lopettaneet? Zašto ste se probudili? Miksi te olette heränneet? Zašto ste postali učitelj? Miksi te olette ryhtyneet opettajaksi? Zašto ste uzeli taksi? Miksi te otitte taksin? Odakle ste došli? Mistä te olette tulleet? Kamo ste išli? Minne te olette menneet? Gdje ste bili? Missä te olette olleet? Kome si pomogao? Ketä sinä olet auttanut? Kome si pisao? Kenelle sinä olet kirjoittanut? Kome si odgovorio? Kenelle sinä olet vastannut?